Alkoi. Vähän tiiviimmän. No en neuvo yhtään. Elä neuvo yhtään. Tossa koitaisit, sitä rillaantuu toi. Ville Ville Galle mikissä. No niin, tässä meillä on meidän medialähettiläät sytyttää. Mikä tää oli? Pagodinuotio. Pagodinuotio. Ihan klassinen partion ytimellä, kun nyt ollaan täällä luottamushenkilöiden seminaarissa. Niin siitä nyt sitä itteensä, eli nuotiota. Mun mielestä bagelinuotio on jotenkin tosi huima. Ja kato, ei mennyt ku Tosi 2 huima. tulitikkua. Käyt se 2 tulitikkua. Joo. Oot sä tosissaan, poika? 2 tikkua meni. 2. Yksi olisi riittänyt. Niin, oli juuri kysymässä, eikö se pitäisi olla 1 tikku. No mut kun ei se nyt on niin nuukaa. Ei kun Fygest kiinni, voi käyttää 2 tikkua. Niin onneksi meidän piiri on niin rikas. Kyllä vähän kyllä ikävää savua. No mut tää eräkamu. Eräkamu kun sytyttää nuotiolla. Niin. Hiide hittavainen on siellä ihan hiljaa vaan. Hittavainen. On se kyllä aika No mut jos me lähetellään kato noille luottiksille savumerkkejä tuonne. Joo, no niin. Tosi hyvä. Älä on kohta ruokaa. Älä nyt vielä huutele, ne syö kaikki makkarat, mutta liian aika. Kaikki makkarat raaka. Se tunnin meidän piiri. Sanotaan vaan, että Ville Galle mikissä. Hyvin sanottu. Aika näppärä oli tää Bagodinuotio, kun syttyi näin helposti. Mä oon kyllä ylpeä meistä. En mä nyt vielä sanois mitä, siellä palaa suuri osa kuitenkin noita sytykkeitä vasta. Tuossa tässä palaamassa. Tuohan on ihan hyvä kyllä. Hyvältähän se näyttää kuitenkin näin videolla. Tärkeintä, että jälkipolville jää hyviä muistoja. Niin. Päästä tulee paljon savua, eiks niin? Niitä behind the scenes juttuja tarvitse näyttää. Näihin aikoihin savu on tärkeää tässä nuotion teossa, Niin. että ilman savua ei niin kuin Tiesitkö, että ilman savua ei ole tuulta? Se on vanha kansakin sanoo. tosi vanha juttu. Vanha kansakin sanoo ihan näin. Vanhaa. Nyt on Kyllä nyt ollaan niinku perusasioiden äärellä tässä. Tosi Nuotio, kyseessä. sytytys. Eiköhän me voida todeta, että me ollaan niinku päästy nyt asian ytimeen tässä. Niin, vaikka yleensä ihmiset toteaa, että medialähettilössä se on vähän semmoista, niinku, että jotenkin tietokoneiden kanssa, se on vähän niinku Twitterin vanhan kanssa kansan homma. näppäillä. Että se ei olisi niinku enää partio, että se on vähän niinku jotain muuta juttua. Mutta nyt tässä sitä niinku ollaan itse asian äärellä. Että kuten kuvasta näkyy, niin medialähettiläät syttivät nyt nuotion kahdella tulitikulla. Kertoa tästä muille. Kenelle muille? No media. Ai muille medialähettiläille. No ehkä me tehdään se. Ehkä me Aika hieno bagodi tuli muuten. Meillä on nyt tosi hyvä videomateriaali tästä, niin voidaan vaikka selvittää. Ehkä me voidaan todeta, että tää oli tässä. Jep, ja Nuotio on sytytetty. näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin voimme päättää tämän. Ihan huimaa. Tosi huimaa. Tosi huimaa. Check. Melkein ihan